Esittelen 4 näkökulmaa kuoleman jälkeiseen elämään. Osa niistä on varmaan hyvin tuttua asiaa teosofiseen kirjallisuuteen perehtyneelle, mutta luulakseni mukana on joitakin näkökulmia, jotka saattavat olla uusia. Esitän ensin kristinuskon käsityksiä kuolemasta. Näyttää siltä, että pelkän Raamatun pohjalta on vaikea muodostaa yksikäsitteistä kuvaa kuoleman jälkeisestä elämästä. Sitten tarkastelen Tiibetin buddhalaisuuden kuolleiden kirjaa, jossa on kiintoisa 3 välitilan eli pardon oppi. Viisauden mestarien kirjeissä ja myös joissakin H.P. Blavatskin teksteissä kuvataan kuolemanprosessia näkökulmasta, jota voisi nimittää varhaisen teosofian opetukseksi. Esitän lopuksi Pekka Ervastin opetuksia kuoleman jälkeistä elämästä, jotka ovat pääpiirteissään samankaltaisia muiden myöhemmän teosofisen vaiheen henkisten opettajien opetusten kanssa. Kristinuskon käsityksiä kuoleman jälkeisestä elämästä. Paavali esitti, että ihminen on ruumis, sielu ja henki, mutta nykyinen kristinusko käsittää ihmisen vain ruumiina ja sieluna. Näin ollen kristinuskon narratiivissa hengellä ei ole itsenäistä merkitystä, vaan kyse on varsinkin protestanttisessa kristinuskossa sielun pelastuksesta. Kristinuskon piirissä on erilaisia käsityksiä kuoleman jälkeisestä elämästä ja pelastuksesta. Ne voi karkeasti jakaa 3 vaihtoehtoon. 1. Pelastuksesta osattomat kärsivät ikuisesti helvetin tuskia. Tämä on se perinteinen helvettioppi. 2. Pelastuksesta osattomat raukeavat tyhjiin välitilan jälkeen. Tätä kutsutaan annihilaatio-opiksi. Ja 3. Lopulta kaikki pelastuvat. Tämä kanta on universalismin kanta. Paavalin merkitystä kristinuskon muotoutumiselle tuskin voidaan liioitella. Uudessa testamentissa on 13 Paavalin nimissä olevaa kirjettä, mutta näistä kriittinen tutkimus pitää Paavalin kirjoittamana vain 7. Paavali tulkitsi, että pelastus on saavutettavissa vain Kristuksen kuoleman ja ylösnousemuksen kautta. Jumalan tuomio voidaan välttää vain, jos ihminen uskoo Kristukseen, joka kuoli maailman syntien puolesta. Paavalin mukaan Jumala tulee tuomitsemaan ihmiset ja osa ihmisistä ei pelastu. Hyvä elämä ei pelasta ihmisiä, koska kukaan ei Paavalin mukaan ole synnitön. Jeesuksen seuraaja odottaa ylösnousemus, jossa kristityt saavat kirkastetut ylösnousemusruumiit. Paavalin mukaan ikuinen elämä ei ole elämää henkenä taivaassa, vaan elämää kirkastetussa ruumiissa. Ylösnousemusta edellyttää kuitenkin välitila. Uskovat, jotka kuolevat ennen ylösnousemuksen päivää, viettävät välitilan Kristuksen läheisyydessä. Entä ne, jotka eivät usko? Uuden testamentin tutkija Bart Ehrman, hän esittää tulkinnan, jonka mukaan Paavali uskoo tuomiopäivänä tapahtuvaan pahojen tuhoon eli annihilaatioon. Useimmat kristityt eivät kuitenkaan tähän usko, vaikka Ehrmanin mukaan se on sekä Jeesuksen että Paavalin opetus. Jumalan valtakunta ei tullutkaan, kuten ensimmäiset kristityt odottivat. Niinpä myöhemmin kristityt ajattelivat, että he olivat ymmärtäneet Jeesuksen opetuksia väärin ja muuttivat tulkintaansa. Evankeliumit kirjoitettiin 40-60 vuotta Jeesuksen kuoleman jälkeen, jolloin oli jo selvää, ettei apokalyptinen tuomiopäivä ollut tullut. Ehrmanin mukaan evankeliumien kirjoittajat muokkasivat esitystään yhteen sopivaksi uuden tulkinnan kanssa. Jumalan valtakunta muuttuu tuonpuoleiseksi asiaksi, jonne ihminen pääsi kuolemansa jälkeen. Tästä sai alkunsa nykyisten kristittyjen käsitys taivaasta ja helvetistä. Välitilaoppi ja ikuisen helvetin rangaistus. Tertullianus noin 150-230 jälkeen ajanlaskun alun esitti välitilaopin teoksessaan De Anima, eli sielusta. Hänen mukaansa kuolemassa sielu erkaantuu ruumiista ja erilaiset sielut menevät erilaisiin paikkoihin. Vain kristittyjen marttyyrien sielut pääsevät välittömästi paratiisiin. Kaikki muut, sekä hyvät että pahat, menevät Haadekseen, joka sijaitsee maan alla. Haadeksessa on 2 osastoa, joissa toisessa oikeamieliset sielut saavat väliaikaisen palkinnon ja toisessa pahoja rangaistaan. Jako muuttuu pysyväksi kuolleiden ylösnousemuksen jälkeen niin,
että välitilan sielulliset rangaistukset muuttuvat ruumiillisiksi rangaistuksiksi ylösnousemuksessa. Pahat siis kärsivät ikuisesti. Ortodoksisen kristinuskon opetus välitilasta on varsin yksityiskohtainen. Esitykseni perustuu Valamon luostarin julkaisemaan kirjaan Kuoleman jälkeinen elämä, ja kirjan kirjoittaja on Aleksei Osipov. Ensin poisnukkuneen sielu on 3 päivää arkkunsa luona. Tässä vaiheessa kirkossa pidetään niin sanottu panihida, jonka toivotaan auttavan kuollutta ihmistä. Hän kuulee ja tietää, että hänen puolestaan rukoillaan. Sen jälkeen seuraa paratiisin asuinsijoihin tutustuminen 6 päivän ajan. Ja lopuksi vielä näytetään helvetin kärsimyksiä 40 tai 30 päivän ajan. 6 päivän paratiisin tutustumista kutsutaan hyvyyskokeeksi, jossa tutkitaan millaisia hyviä ominaisuuksia sielu hankki maallisen elämänsä aikana ja mitä ihanteita se palveli. Esimerkiksi, jos sielu kohtaa armeliaisuuden hyveen, se voi liittyä tähän tai työntää luontaan sen mukaan, miten sielu on toiminut maallisessa elämässään. Näiden hyvyyskokeiden jälkeen sielu näkee todellisen tilansa. Hyvyyskokeita seuraavat niin sanotut pahuuskokeet, joita kutsutaan myös tulliasemiksi. Sielut, jotka eivät läpäisseet hyvyyskoetta, joutuvat 30 tai 40 päivän aikana kokemaan himoihin liittyviä koettelemuksia eri tulliasemilla. Sielu oppii näin näkemään jokaisen himonsa pahuuden ja oppii tuntemaan itsensä, mikä on Kristuksen puoleen kääntymisen edellytys. Ihminen, jolla on maallisen elämänsä aikana ollut himoja, joutuu kohtaamaan nämä kuoleman jälkeen paljon voimakkaammassa muodossa. Joka ei taistellut himojensa vastaan, ei kestä kiusausta, vaan ryntää niihin kuin syötin kimppuun. Näitä tulliasemia mainitaan olevan 20 ja alkavat turhan puhumisesta, jota usein pidetään viattomana syntinä. Mukana listassa on muun muassa viha, noituus, okkultismin harjoittaminen, harhaoppisuus ja viimeisenä kovasydämisyys ja armottomuus. Tulliasemilla demonit kiusaavat ihmistä. Pelastus on kuitenkin edelleen mahdollinen, jos sielu näkee himonsa ja tajuaa, miten välttämätön vapahtaja on. Himojen tulliasemat voivat näin toimia parannuskeinona, jotka osoittavat sielun puutteet. Tässä prosessissa häntä auttavat jo edellä mainitut läheisten esirukoukset. Ortodoksit eivät opeta kiirastulta, mutta heidän oppinsa ei toisaalta näytä olevan kovin kaukana kiirastuliopista. Tosin voi olla, että Osipovin opettama oppi tulliasemista ei ole kaikille ortodokseille tuttu. Ihmisen kehitys ja itsemääräämisen prosessi saavat lopullisen päätöksensä viimeisellä tuomiolla, jossa tehdään johtopäätökset hänen maallisen ja kuoleman jälkeisen hengellisen kehityksen tilasta. Viimeisellä tuomiolla jokainen lausuu Jumalan rakkauden edessä itse tuomionsa, vastaa Jumalalle kyllä tai ei. Universalismi ja Origeneen oppi. Origenes noin 185–254 jälkeen ajanlaskun alun oli merkittävä kristillinen filosofi, joka esitti apokatastaasi-opin eli opin kaiken ennalleen palauttamisesta. Hän opetti myös sielujen preeksistenssiä ja lopussa tapahtuvaa kaikkien pelastumista, vaikka puhdistava kärsimys saattaisi kestää mittaamattoman pitkiä aikoja. Origenes oli siten kaikkien pelastamisen eli universalismin kannattaja. Universalismin kannattajia on edelleen kristittyjen piirissä. Esimerkiksi jotkut ortodoksiteologit, kuten Kallistos Vare, ajattelevat, että kaikkien pelastusta ei voi opettaa, mutta sitä voi toivoa ja rukoilla. Mainittakoon, että Origenen opit preeksistenssistä ja apokatastas-opista tuomittiin harhaoppisiksi Konstantinopolin kirkolliskokouksessa vuonna 553. Siellä ei kuitenkaan otettu kantaa jälleensyntymysoppiin, vaan nimenomaan sielun olemassaolon ennen syntymistä. Tämä on toki jälleen-syntymisen välttämätön ehto. On myös todettava, että joissakin lähteissä, muun muassa teosofiassa, esitetään, että jälleen-syntymisoppi nimenomaan olisi tuomittuna Konstantinopolissa, mutta historiallisista lähteistä siihen ei ole tukea.
Seuraavana käsittelen kuoleman 3 välitilaa Tiibetin buddhalaisuudessa. Tunnetuin esitys buddhalaisesta käsityksestä kuoleman jälkeisen elämän suhteen on tiibetiläinen kuolleiden kirja eli Barda Thodol, jonka julkaisi ensimmäisen kerran englanniksi Walter Evans Wentz vuonna 1927. Evans Wentz oli antropologi, mutta hän ei kuitenkaan osannut tiibetin kieltä. Kääntäjänä toimi eräs englantilaisen koulun rehtori, joka oli tiibettiläinen itse. En kuitenkaan käytä Evans Wentzin laitosta tässä esitelmässä, koska se on saanut osakseen vakavaa kritiikkiä Tiibetin buddhalaisuuden tutkijoiden taholta. Evans Wentz nimittäin oli teosofi ja hän oli myös hindulaisuuteen perehtynyt ja vietti elämänsä loppuajan Yoganandan ashramissa. Hänen tulkintansa oli siis voimakkaasti toisten henkisten traditioiden värittämä, ja tämä on juuri eräs tekijä, mikä Tiibetin kuolleiden kirjan tutkijoita, jotka osaavat kieltä ja kulttuuria, niin tämä tekijä aiheuttaa sen, että he pitävät käännöstä epäluotettavana. Tässä esityksessä käytän käännöksenä englanninkielistä versiota The Tibetan Book of the Death, The Complete First Translation, joka on Dalai Laman itsensä auktorisoima. Se ilmestyi vuonna 2005 ja siitä on tullut korjattuja painoksia sen jälkeen. Kirja on osa laajempaa tekstikokoelmaa, jota kutsutaan englannin kielellä nimellä Self-Liberated Wisdom of the Peaceful and Wrathful Deities. Kuolemanprosessin kuvaus perustuu edellä mainitun kirjan lukuun The Great Liberation Upon Hearing, jota kutsutaan tässä tiibetiläiseksi kuolleiden kirjaksi. Tiibetiläinen kuolleiden kirja voidaan nähdä 3 tavalla. Se voidaan nähdä oppaana kuoleman jälkeisen elämään, tai se voidaan nähdä kuoleman jälkeisen elämän kuvauksena, tai buddhalaisuuden hengellisen harjoituksen oppaana. Käytännön tasolla se on teksti, jota luetaan ensin elämän aikana, jotta opittaisiin ymmärtämään, mitä kuolemassa tapahtuu. Ja parhaassa tapauksessa opetukset muistetaan myös kuoleman aikana ja sen jälkeen bardossa eli välitilassa. Tekstiä luetaan kuolleelle ääneen useita päiviä tämän muistamisen vahvistamiseksi, joissakin tapauksissa jopa 49 päivää. Kuoleman hetken välitila. Ensimmäinen on nimeltänsä Chikhai Bardo, jota kutsutaan kuoleman hetken välitilaksi. Kuolleiden kirjan johdantoteksti luetaan, kun hengitys on lakannut ja vitaali energia, sanskritiksi prana, on siirtynyt keskikanavaan. Tämä keskikanava ei ole fyysisessä ruumiissa. Tällöin todellisuuden sisäinen säteily tai maan sisäinen säteily, jotkut tekstit kutsuvat tätä myös kirkkaaksi valoksi, nousee jokaisen elävän olennon mielessä. Tämä tarjoaa ensimmäisen mahdollisuuden vapautumiselle. Tämän säteilyn kesto riippuu henkisestä harjoituksesta ja kehon energiakanavien kunnosta. Negatiivinen henkilö, jonka energiakanavat ovat huonossa kunnossa, kokee sisäisen säteilyn vain hyvin lyhyen aikaa. Sanotaan, että sormien napsautuksen ajan. Tavallinen ihminen menettää tajuntansa. Tämä voi kestää jopa 3,5 vuorokautta. Kuolemanprosessin ensimmäiset vaiheet kuvataan kuolleiden kirjassa ja siihen liittyvissä teksteissä varsin yksityiskohtaisesti, joskin eri teksteissä on pientä vaihtelua. Seuraavassa vaiheessa vitaali energia jättää kehon. Tällöin polun sisäinen säteily ilmenee ja tietoisuus on hereillä ja kirkas. Tästä huolimatta edesmennyt ei välttämättä tiedä olemansa kuollut. Hän ei pysty puhumaan, mutta hän pystyy näkemään ja kuulemaan sukulaisensa, vaikka nämä eivät pysty näkemään tai kuulemaan häntä. Vitaalienergia voi poistua mistä tahansa kehon 9 portista. Poistumiskohta on Tiibetin buddhalaisuuden mukaan erittäin tärkeä. Jos se tapahtuu päänkruunun kautta, ihminen saavuttaa vapautumisen. Myös silmien ja vasemman sieraimen kautta tapahtuvaa poistumista pidetään hyvänä, koska se mahdollistaa inkarnoitumisen uudelleen ihmiseksi. Buddhalaisuuden mukaan vain ihmisen muodosta on mahdollista saavuttaa valaistuminen. Todellisuuden välitila eli Chönyd Bardo. Jos tietoisuus tunnistaa sisäisen säteilyn, edellisessä vaiheessa saavutetaan vapautuminen. Jos taas ei vapautumista saavuteta, ilmenee todellisuuden välitila. Tässä välitilassa esiintyy ääniä, erivärisiä valoja ja valonsäteitä. Edesmennyt voi pyörtyä pelosta, kauhusta tai pelon sekaisesta kunnioituksesta.
Häntä muistutetaan, että vaikka kuinka pelottavia todellisuuden välitilan näyt ovatkaan, niiden kautta voidaan saavuttaa vapautuminen. Ne, jotka ovat olleet tajuttomia, jopa 3,5 vuorokautta, heräävät. Myös heitä kehotetaan tunnistamaan välitilan todellisuus. Jokaisena todellisuuden välitilan päivänä ilmestyy uusi jumalallinen olento. Esimerkiksi ensimmäisenä päivänä ilmestyy keskuksen buddhakentästä herra Vairokana, jonka väri on valkoinen. Vairokanan sydämestä lähtevä sininen säteily on niin läpitunkeva, että silmät eivät kestä sitä katsoa. Samaan aikaan vaimea valkoinen valo sarastaa jumalten maailmasta. Edesmennyttä neuvotaan luottamaan kirkkaaseen valoon ja olemaan takertumatta muiden maailmojen vaimeaan valoon, joka on vapautumisen este ja johtaa sykliseen olemassaoloon jossakin 6 olemassaolon maailmassa, joita ovat jumalten, puolijumalten, ihmisten, eläimien, nälkäisten henkien ja helvetien olentojen maailmat. Jos taas koskemattoman tajunnan säteily tunnistetaan Vairokana Buddhan hahmossa, saavutetaan vapautuminen. Muut rauhalliset jumaluudet ilmenevät kukin vuorollaan seuraavana 6 päivänä. Jokaisella on erivärinen keho, joka loistaa tietyn väristä läpitunkevaa valoa. Edesmennyttä muistutetaan, että näyt johtuvat oman tietoisuutesi luonnollisesta ilmaisuvoimasta. Rauhallisten jumaluuksien ohella ilmenee aina värillinen vaimea valo jostakin 6 olemassaolon maailmasta. Jos edesmennyt on tehnyt elämänsä aikana negatiivisia tekoja, vaimeat valot voivat tuntua hänestä houkuttelevilta. Jos vapautumista ei saavuteta rauhallisten jumaluuksien kohtaamisessa, eikä edesmennyt ole joutunut vaimean valon pauloihin, ilmestyvät seuraavien 7 päivän aikana raivokkaat jumaluudet. Nämä ovat rauhallisten jumaluuksien raivokkaita muotoja, vaikka niiden ilmenemismuoto onkin hyvin erilainen. Tunnistaminen ja vapautuminen ovat tässä vaiheessa vaikeampia, koska edesmennyt joutuu helposti pelon, kauhun ja pelonsekoisen kunnioituksen valtaan. Tämän seurauksena hän saattaa jatkuvasti pyörtyä. Toisaalta tietoisuus on hyvin keskittynyt pelottavien ilmestysten takia, ja siksi vapautuminen on helppoa hetkellisenkin tunnistamisen seurauksena. Edesmennyt saa koko ajan ohjeita, jotka auttavat häntä tunnistamaan vihaiset jumaluudet oman sisäisen tietoisuutensa Buddha-ruumiina. Edesmennystä muistutetaan, että vihaiset jumaluudet eivät pysty vahingoittamaan mielikehoa, koska tyhjyys ei voi vahingoittaa tyhjyyttä. Jälleen syntymisen välitila. Jos vihaisten jumaluuksien tunnistaminen epäonnistuu, edesmennyt siirtyy jälleen syntymisen välitilaan Sidpa Pardoon. Mielikeholla on kaikki aistit ja se voi liikkua ilman esteitä. Tämä on merkkinä siitä, että edesmennyt todella on siirtynyt jälleen syntymisen välitilaan. Mielikehon voivat nähdä samassa välitilassa olevat edesmenneet ja myös ne, jotka ovat saavuttaneet selvänään meditatiivisen keskittymisen kautta. Edesmennyt näkee kuin unessa uudelleen sukulaisensa. Sukulaiset eivät voi vastata edesmenneelle, joka tajuaa olevansa kuollut. Tämä aiheuttaa hänelle voimakasta kärsimystä. Aikaisempien tekojen raju hurrikaani, jotkut tekstit kutsuvat tätä ilmiötä karman tuuliksi, työntää edesmennyttä, joka kohtaa käsittämättömän pimeyden. Erittäin negatiiviset olennot näyttäytyvät, edesmennestä tuntuu, että ihmisjoukko ajaa häntä takaa. Hän kuulee pelottavia ääniä. Kauhistunut edesmennyt yrittää paeta, etsiä suojaa siinä onnistumatta. Toisaalta edesmenneet, joilla on ansioita, kokevat autuaalisia tiloja. Kummassakin tapauksessa edesmennyttä kehotetaan olemaan takertumatta kokemuksiinsa. Jos edesmennyt ei pysty mietiskelemään oikealla tavalla, sisäinen hyvä omatunto kokoaa kaikki hyveelliset teot ja ne lasketaan valkoisilla pikkukivillä. Vastaavasti sisäinen huono omatunto kokoaa kaikki ei-hyveelliset teot ja laskee ne mustilla pikkukivillä. Edesmennyt tärisee pelosta ja yrittää valehdella, mutta tämä on turhaa, koska Yama Dharmaraja, syyn ja seurauksen lain ruumiistuma, tarkistaa asian aikaisempien tekojen peilistä. Yama Dharmaraja paloittelee uudelleen ja uudelleen edesmenneen mielikehon, mikä aiheuttaa valtavaa kärsimystä. Jälleen edesmennyttä muistutetaan, että tyhjyys ei voi vahingoittaa tyhjyyttä. Vapautuminen on edelleen mahdollista, mikäli edesmennyt saavuttaa uudelleen keskittymisensä. Jos vapautumista ei saavuteta,
6 olemassaolon maailman 6 vaimea valoa ilmestyvät. Edesmenneen mielikeholla on sama väri kuin olemassaolon maailmalla, johon hän syntyy. Kuten aikaisemminkin, pyörimyrsky ja ihmisjoukot ajavat häntä takaa. Ne, joilla ei ole ansiota, pakenevat kohti kärsimyksen paikkaa, kun taas edesmenneet, joilla on hyviä ansioita, saavuttavat onnellisuuden paikan. Tulevan elämän olosuhteet näyttäytyvät ja jälleen syntymisen välitila on lopuillaan. Edesmennyt näkee miehen ja naisen, nämä voivat olla ihmisiä tai eläimiä, sukupuolisessa kanssakäymisessä. Edesmenneille luetaan ohjeita siitä, kuinka on mahdollista välttää kohtuun siirtyminen. Jos kohtuun siirtymistä ei ole mahdollista välttää, edesmennyttä ohjeistetaan valitsemaan jälleen-syntymä, joka on suotuisa henkisen harjoituksen jatkamiselle. Kuolemanprosessi viisauden mestarien kirjeissä. Teosofisen liikkeen mestarit Kuthum ja Moria kirjoittivat lehtimies A.P. Sinnettille niin sanottuja mestarikirjeitä vuosina 1880–1884. Kirjeissä käsiteltiin monia teosofian keskeisiä opetuksia ja useissa kirjeissä myös kuolemanjälkeistä elämää ja sen eri vaiheita. Teosofinen kirjailija ja luennoitsija Geoffrey Farthing kokosi mestarikirjeiden kuolemaopetukset kirjaksi When We Die. Se on internetistä saatavissa ilmaiseksi. Kirjassa on lisäksi joitakin otteita H.P. Blavatskin kuolemaa käsittelevistä kirjoituksista. Mestarikirjeiden ilmaisu astraalikeho vastaa nykyisin käytössä olevaa eetteriruumiin käsitettä. Mestarikirjassa pidetään praanaa eli elonvoimaa yhtenä olemuspuolena tai prinsiippinä toisin kuin myöhemmässä teosofiassa. Ihminen koostuu siis mestarikirjassa seuraavista olemuspuolista. Persoonallisuus muodostuu fyysisestä kehosta, eetterikehosta ja praanasta, ja sen lisäksi kaamaruupasta, eli nykyisin käytettävää ilmaisu astraaliruumis, ja alempi manas. Yksilöllisyys puolestaan ihmisen korkeampi minä muodostuu ylemmästä manaksesta, buddhista ja aatmasta. Ja buddhi-aatma on ihmisen ikuisen elämän perusta. Henki ihmisessä. Ensimmäisenä vaiheena on elämänkertaus kuolemanprosessissa. Mestarikirjassa sitä kuvataan seuraavalla tavalla. Viimeisenä hetkenä heijastuu koko elämä muistiimme ja nousee esiin kaikista unohtuneista nurkista ja sopukoista, kuva kuvalta ja tapaus tapaukselta. Kuolevat aivot yllyttävät muistin viimeiseen voimakkaaseen ponnistukseen ja muisti palauttaa uskollisesti jokaisen vaikutelman, joka sille on uskottu aivojen toiminnan aikana. Viimeistä sydämen sykäyksestä siihen hetkeen asti, jolloin elonlämmön viimeinen kipinä jättää hänen ruumiinsa, aivot ajattelevat ja ego elää noina muutamina lyhyinä sekunteina koko elämänsä uudelleen. Heti kuoleman jälkeen ihmisen Mayavirupa, ajatuksen muodostava eräänlainen astraaliprojektio, jota kutsutaan myös eteeriseksi varjoruumiiksi, voi ilmestyä läheiselle ihmiselle tai ystävälle, mutta se ei voi Farthingin tulkinnan mukaan tavallisen ihmisen tapauksessa puhua tai kommunikoida. Mestarikirjeessä asiaa kuvataan näin. Hänen Mayavirupansa voi toisinaan tulla objektiiviseksi jos hän ilmestyy kuoleman jälkeen, mutta ellei tämä tapahdu joko piilevän tai potentiaalisen tiedon avulla tai johdu kuolevissa aivoissa välkähtelevästä kiihkeästä halusta nähdä joku tai ilmestyä jollekulle, niin ilmestyminen jää automaattiseksi. Elämänkertauksen jälkeen hopealanka katkeaa, jolloin ihminen peruuttamattomasti kuolee. Tätä seuraa mestarikirjeiden mukaan välittömästi tajunnan menetys ja siirtyminen kaamalokaan, joka on tunteiden ja intohimojen maailma. Ote mestarikirjeestä. Ihmisen kuollessa sielu, eli 5. prinsiippi, tulee siis itse tiedottomaksi ja kadottaa muistinsa kaikista niin sisäisistä kuin ulkonaisistakin asioista. Jokainen vastikään ruumiistaan vapautunut nelinkertainen olento menettää kuoleman hetkellä kaikki muistonsa, se on mentaalisesti tyhjiin hävinnyt, se nukkuu akaasista untaan kaamalookassa. Tämä tila kestää muutamista tunneista, harvoin lyhyemmästä ajasta, päiviin, viikkoihin, kuukausiin, joskus jopa muutamiin vuosiin asti. Kuolinkamppailu ja raskaustila. Mestarikirjeiden mukaan tiedotonta aikaa kaamalookassa seuraa kuolinkamppailu,
jossa persoonallisuudesta seurataan kaikki hyvä. Sen jälkeen seuraa niin sanottu raskaustila, jonka aikana persoonallisuuden hyvät ominaisuudet sulautetaan 6. prinsiippiin, eli ylemmän kolminaisuuden buddhiin. Ote mestarikirjeestä. Kun ihminen kuolee, hänen 3. ja 2. prinsiippinsä kuolevat hänen mukanaan, ja 4., 5., 6. ja 7. prinsiippi muodostavat eloon jääneen nelinäisyyden. Tämän jälkeen seuraa kuolinkamppailu ylemmän ja alemman kaksinaisuuden välillä. Jos ylempi voittaa, niin 6. eli buddhi, vedettyään itsestä 5. eli manaksesta hyvän ydinosan, sen jaloimmat tunteet, sen pyhimmät, vaikkakin ne olisivat maallisia, pyrkimykset ja sen mielen henkistöneimmät osat, seuraa Jumalasta vanhempansa 7. eli aatmaa raskaustilaan ja 5. ja 4. alempi mana ja astraalikeho pysyvät yhdessä tyhjänä kuorena. Lainaus päättyy. Tähän saakka ihminen on siis mestarikirjeiden mukaan ollut tiedottomassa tilassa. Raskausaikaan liittyy muistin palautuminen ja toinen elämänkertaus. Taivastila. Elämää Devakhanissa eli taivastilassa. Se on autuasta, vaikkakin mestarikirjeiden mukaan subjektiivista unta. Ote mestarikirjeestä. Nyt hän löytää ne, eli elämän aikaiset pyrkimykset ja toiveet, täysin toteutuneena ja koko eloisuudessaan Devakhanissa hänen epäilemättä koskaan, että kaikki tuo autuas todellisuus on vanhana oman mielikuvituksensa luomaa, hänen itsensä aiheuttama mentaalisten syiden vaikutuksia. Ote päättyy. Taivaallisen onnen tila päättyy aikanaan ja uuden syntymän prosessi alkaa. Karma määrää uuden inkarnaation olosuhteet ja tulevan ihmisen ominaisuudet, eli skandhat. Ote mestarikirjeestä. Samoin kuin nykyisessä maanpäällisessä elämässä, saa ego Devakhanissakin viettää sielullisen elämän ensilepatuksen, sitten hän saavuttaa kypsyytensä, sitten hänen voimansa asteittain vähenevät puolitiedottomuutta kohti, ja vihdoin hän asteittain unohtaa kaiken ja kokee, ei kuolemaa, vaan syntymisen uudeksi persoonallisuudeksi. Ote päättyy. Ennen uutta inkarnaatiota jälleen syntyvä ihminen saa kuitenkin nähdä elämän pääpiirteet. Todettakoon, että teosofian mukaan ihmisen on mahdotonta syntyä eläimeksi, kuten buddhalaisuudessa tai hindulaisuudessa opetetaan. Pekka Ervastin opetus kuolemasta. Elämän kertauksen osalta Ervastin opetus on samankaltainen kuin mestarikirjeessä, mutta siinä on enemmän yksityiskohtia. Erona on elämänkertauksen kesto, mestarikirjeessä puhutaan sekunnista, kun taas Ervastilla kesto on jonkin verran pidempi. Lainaus. Ja niin ihminen läpikäy uudestaan koko menneen elämänsä sen yksityispiirteessä, vaikka tämä tapahtuu verrattoman nopeasti. Puolessa tunnissa on nyt elokuvina muistissa semmoista, ja fyysisesti on tapahtunut 10 vuosien aikana, ja kuitenkin kaikki tapahtuu yksityiskohtaisen tarkasti ihmisen ollessa itse ulkopuolella koko näytelmää. Lainaus päättyy. Tähän liittyy elämän tekojen moraalinen arviointi, joka on luonteeltaan objektiivinen. Ihminen ei elä tunteella mukana, vaan hän rauhallisesti arvostelee teot hyviksi ja huonoiksi. Tämä on mahdollista, koska kaikki tämä tapahtuu korkeamman minän valossa. Ihminen ei siis arvostele persoonallisuudestaan käsin, vaan jumalaisesta elämästä käsin. Ervastin mukaan ihminen viettää tietoisena jonkin aikaa eetteriruumissaan ennen siirtymistä astraalimaailmaan ja kykenee joskus kommunikoimaan läheistensä kanssa. Lainaus. Tässä eetteriruumissa on jokainen ihminen kuoltuaan noin 3 vuorokautta, joskus vähemmän, joskus kauemmin. Monelle on tapahtunut, että hänen rakas isänsä tai muu omaisensa on näyttäytynyt hänelle, hymyillyt ja vakuuttanut, että hänellä on hyvä olla. Ja jos ihminen on rauhallinen mielessään, jos hän on vähänkään herkkätuntoinen, hän voi keskustella vainajan kanssa heti kuoleman jälkeen. Lainaus päättyy. Toisin kuin mestarikirjeessä, Ervastin mukaan hopealangan katkeamista ei seuraa tajuttomuus, vaan lyhyt tietoinen elämä eetteriruumissa, kuten äsken kävi ilmi. Tämä vaihe päättyy, kun ihminen menettää tajuntansa ja siirtyy tuonelaan eli astraalimaailmaan. Lainaus. Elämä astraalimaailmassa loppuu, kun ihminen vaipuu tajuttomuuden ja tunnottomuuden tilaan joksikin aikaa, ei pitkäksi aikaa, mutta vuorokaudeksi pariksi. Vainaja siirtyy pois, hän nukahtaa ja herää tuonelassa. Lainaus päättyy.
Mestarikirjassa ohitetaan kokonaan eetteriruumiin elämänvaihe, mutta paljon suurempi eroavaisuus on siinä, että mestarikirjeiden mukaan kaamalookassa, eli astraalimaailmassa vietetty aika, on tavallisessa tapauksessa tiedotonta, kun taas Ervastin mukaan se on pääasiallisesti alemman persoonallisuuden tietoista puhdistusta, jota myös kiirastuleeksi kutsutaan. Lainaus. Ensimmäisessä osassa tätä kiirastulielämää hän tuomitsee pois pahan. Hän näkee, missä on erehtynyt ja kasvaa siitä pahasta pois. Kun hän asettuu tuonelaan, alkaa hän mietiskellä sitä, että hän tahtoo puhdistaa itsensä. Hän elää tämän elämän uudestaan. Hän näkee taaksepäin ja elää uudestaan. Hän kohdistaa huomionsa heikkouksiinsa. Tämä ei ole mietiskelyä, ei, se on todellista elämää, mutta samalla hän kokee paljon. Lainaus päättyy. Astraalimaailman elämä jakautuu erilaisiin tasoihin. Tuonelan alinluokka on manala, jossa ovat väkivallan tekijät ja ihmiset, joilla on vaikeita aistillisia himoja. Siellä on kamalan näköisiä olentoja, jotka ovat ihmisiä tai ihmisten tunneenergioista koostuvia olentoja. Ervast jakaa Tuonelan seuraavan vaiheen Tuonelan tuvat 3 eri luokkaan. Tuonelan tupien elämä on harmaata, ikävää ja toivottoman tuntuista elämää. Jos ihmisen tajunta on kiinnittynyt elämän aistillisiin seikkoihin ja jokapäiväisiin pikkuasioihin, hänen sielussa on vastaavuus Tuonelan tupiin. Tuonelan tuvilla ovat ne, jotka ovat uskoneet käytännölliseen ja teoreettiseen materialismiin. Ihmiset voivat olla sangen moraalisia, mutta fyysiseen elämään sitoutuminen ajatuksissa ja tunteissa sitoo heitä Tuonelan tuville. Manalen ja Tuonelan tupien kärsimykset kestävät kuitenkin vain aikansa. Näissä tiloissa kärsivät ihmiset saavat apua auttajilta, jotka voivat olla edistyneitä vainajia tai eläviä ihmisiä unen aikana. Maallinen paratiisi. Seuraavassa vaiheessa, maallisessa paratiisissa, on 3 luokkaa. Tämä on spiritualistien kesämaa. Elämä siellä tuntuu jo huomattavan miellyttävältä. Ihmisellä on kyky näyttää henkevistä aisteellisista nautinnoista, taiteesta ja tieteestä. Tiedeihmiset, jotka nauttivat paksujen kirjojen lukemisesta ja kirjoittamisesta, ovat Tuonelan 5. luokalla. 6. luokalla on hyväntekijöitä, keksijöitä ja ihmiskunnan parasta ajattelevia sieluja. 7. luokalla olevat ihmiset ovat syventyneet omaan sielun elämänsä. Usein tämä koskee uskonnollisia ihmisiä. Kaikki persoonallinen osoittautuu kuitenkin rajoitetuksi ja harhaksi. Ihminen huomaa, että hänen täytyy luopua omasta persoonallisuudestaankin. Maallinen paratiisi on työtä oman sielumme parissa. Se on kaunissakin muodossaan kiirastulta, joka puhdistaa ja vapauttaa ihmisen persoonallisuudestaan. Ervastin mukaan astraalimaailman elämä eri tasoilla kestää noin 1/3 maanpäällisen elämän kestosta, ei siis vain muutamia tunteja tai korkeintaan muutamia vuosia, kuten mestarikirjassa todettiin. Ervast ei kuvaa toista kuolemaa ja raskausaikaa tietoisuuden ja muistin palaamisena, kuten mestarikirjassa tehdään, mutta hänellä on samanlainen opetus astraalielämän päättävästä toisesta kuolemasta. Lainaus alkaa. Tulee toinen kuolema, ja sitä voidaan myös nimittää, niin kuin joku teosofisen liikkeen mestarista kerran sanoi, viimeiseksi tuomioksi. Sillä kun ihminen on tuossa tuonlatilassa elänyt aikansa, niin hän joutuu kuin suureen voimavirtaan, pyörteeseen tuleen, sillä siinä seulotaan persoonallisesta ihmisestä esille se, mikä hänessä mahdollisesti on kultaa, hyvää, ja kenessä ei olisi hyvää. Lainaus päättyy. Ervastin taivaskäsitys on hyvin samanlainen kuin mestarikirjeessä. Lainaus alkaa. Taivas on sitä, että ihminen elää kuin uudelleen maallisen elämänsä, mutta ilman sen suruja, ilman sen pettymyksiä, ristiriitoja ja epäsointuja. Kaikki, mitä hän on toivonut, ikävöinyt, hyvää ajatellut, tuntenut, tavoittanut, yrittänyt, se kaikki siinä toteutuu ja toteutuu 1000-kertaisesti. Ihmeellisen täydellisellä tavalla. Hän on sitä, mitä hän oli parhaimpina hetkinään maan päällä, silloin kun hän rakasti, tahtoi hyvää, teki hyvää. Lainaus päättyy. Ervastinkin mukaan jälleen syntymä minuus näkee ennen uutta syntymää tulevan elämän pääpiirteet. Lainaus alkaa. Tuleva maanpäällinen elämämme näyttäytyy meille. Me näemme, mikä meitä odottaa. Me näemme, että meidän täytyy taas lastua alas maan päälle ja pukeutua uuteen persoonallisuuteen. Me näemme, mikä läksy meille on annettu suoritettavaksi tätä uutta elämää varten. Ja hänen sielunsa tuntee. Nyt tähän on
koettaa paremmin kuin ennen olla puhdas, rehellinen ja rauhallinen sisässäni. Minä tahdon olla rakastava kaikkia kohtaan, ja riemusta hän lupaa Jumalalle, tahdon koittaa kaikkeni, kaikkeni. Lainaus päättyy. Kuten olemme kuulleet, kuolemasta on erilaisia opetuksia eri lähteiden välillä. Eri perinteisiin sitoutuneet ihmiset luonnollisesti kannattavat oman hengellisen tai henkisen perinteensä opetuksia. Niin teen tietysti minäkin. Oma taustani on ruusuristiläisyys eli Pekka Ervastin teosofia. Opetusten välillä on kuitenkin yhteyksiä, jotka viittaavat siihen, että jokaisen käsityksen taustalla on henkistä tietoa. Vertailukohtana voisi käyttää tieteellisen kuolemanrajatutkimuksen kokemusta, joka perustuu kliinisesti kuolleiden ihmisten haastatteluihin. He kertovat kuolemanprosessin alkuvaiheen tapahtumista varsin samalla tavalla kuin teosofiassa, erityisesti myöhäisemmässä teosofiassa on esitetty. Toki kuolemanrajatutkimusten empiirinen tieto on rajallista, koska se ei voi käsittää koko pitkää kuolemanprosessia. Joskus sanotaan, että kuoleman pohtimisen sijaan pitäisi keskittyä elämään. Tässä on tietty viisaus. Olen kuitenkin vakuuttunut omasta kokemuksestani, että kuolemanprosessin pohtiminen antaa avaimia ymmärtää juuri tätä elämää. Kuolema tarjoaa puhdistuksen, mutta ei enää varsinaista kehitystä. Se meidän on tehtävä maan päällä eläessämme. Kuolema näyttää kirkkaan peilin kaltaisesti, mitä olemme ihmisinä. On mahdollista katsoa peiliin jo elämän aikana ja aloittaa tässä ja nyt. Pyrkiminen totuudellisuuteen, puhtauteen, hyvyyteen ja rakkauteen. Loppuun.